Lauantai-päivää kaikille rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Tässä rupesin tämmöisen videon tekemään ihana saattaa teille tiedoksi, että tulevaisuudessa tulevilla videoilla ei tulla enää sitten roksupoksua riepua näkemään. Roki on nyt siirtynyt ajasta iäisyyteen. Rokille tuli eturauhaseen semmoinen kasvain, joka sitten painoi niin pahasti suolta, että ei enää niinku tarpeita saanut tehtyä. Ja jonkun aikaa tässä nyt on tiedossa jo ollut, että päätöksiä täytyy ruveta tekemään. Ikääkin tietenkin 12 vuotta. Pitkän elämän sai Roki elää. Ja siinä oli sitten myöskin tulehus tuolla takapäässä, niin kuin oli. Eikä antibiooteillakaan enää sitten se tulehus lähtenyt yhtään minnekään. Että siitä varmaan sitä kasvaimesta johtuu. Kasvaimesta johtui sitten, niin. Ne on vaikeita, erittäin äärimmäisen vaikeita päätöksiä, mutta se täytyy aina miettiä sitten silleen, että mikä on eläimelle parasta. Onneksi tein videoita paljon Rokista. Voi sitten muistella. Että tämmösen asian halusin teidän tietoonne saattaa. Voitais katsoa vaikka tähän loppuun sitten pikkusen Roksusta vaikka videoita. Roki. Ei kaveri paljon jarruttele tuota. Ei paljon jarruttele tuota. Ai ja vetämään keppiä solkeen. Toki pistää kunnon oikein peruutusvaihteen päälle, niin siinä on nimittäin tosissaan, niin tosissaan saa vetää kyllä vastaan. Oi pörkku. No, tällä kertaa minä luovutan. Vie keppi.